Terve! Olen Kim Haapatalo, Puusepänliike Haapatalo Oyn toimitusjohtaja. Olemme vuodesta 1978 valmistaneet laadukkaita puusepän tuotteita Porvoossa. Nyt etsimme joukkoomme uutta osaajaa, joka jakaa intohimomme puusepän työn. Meillä saa työskennellä monipuolisten ja haastavien projektien parissa. Olipa sitten kyseessä erikoiskalusteet, puuovet tai yksilölliset sisustusprojektit. Käytämme vain parhaita materiaaleja, viimeisintä teknologiaa varmistaaksemme, että jokainen tuote on asiakkaallemme mestariteos. Me Puusepänliike Haapatalossa arvostamme käsityötaitoa ja omistauttamista. Tarjoamme sinulle paitsi kilpailukykyisen palkan ja hyvät työkaverit, myös mahdollisuuden kasvaa ammatillisesti osana kokenutta tiimiä. Jos olet valmis liittymään tiimiimme ja osaksi tarinaamme, käy verkkosivuillamme haapatalo.fi lukemassa lisää ja laita hakemuksesi minulle sähköpostiosoitteeseen kim@haapatalo.fi. Tule tekemään kanssamme töitä, jotta kestävät aikaa ja jäävät elämään.